Kiitoksia paljon ja tervetuloa myös minun puolesta tähän webinaariin. Työskentelen tosiaan erityisasiantuntijana jo Nurmisen säätiöllä ja koulutustaustani on tuolla meribiologian puolella. Ja puhutaan vähän ensin Itämeren tilasta ja sitten tuosta ruokavalion linkistä, että minkälainen merkitys sillä, mitä me syödään, niin on sitten tuohon Itämeren hyvinvointiin. Tässä on tämmöinen varmaan monelle jo tutunkin kaltainen kuva kesäiseltä Itämereltä. Tämä kuva on nyt tuosta läntiseltä Suomenlahdelta ja Saaristomereltä muutaman vuoden takaa, mutta ne tuoreemmatkin kuvat näyttää ihan samankaltaisilta. Eli kaikki toi vihreä kauniin näköinen kiehkura tuossa meren pinnallahan on sinilevää ja aika massiiviset kukinnat nähdään siinä. Ja se antaa nyt vähän sitten viitteitä siitä, miten meidän meri voi. Eli silloin kun kesäisin näyttää tältä, niin tilannehan ei ihan ihanteellinen vielä ole. Katsotaan vähän tarkemmin sitten, mistä tuossa on kysymys. Eli sinilevähän on yksi merkki meren rehevöitymisestä. Eli siitä, että mereen päätyy liikaa semmoisia ravinteita, mitä levät ja kasvit kasvuunsa tarvitsee. Pääosin fosforia ja typpeä, ja sitten kun sinilevästä puhutaan, niin fosfori on sitten vielä se merkityksellisempi ravinne. Ja ihan tuoreen Itämeren suojelukomission raportin mukaan niin 90% koko Itämeren alueesta kärsii yhä tästä liian ravinnekuorman aiheuttamasta rehevöitymisestä. Ja sitten Suomea ympäröivillä avomerialueilla tilanne on välttävä ja rannikkovesissäkin tyydyttävä. Eli se tarkoittaa sitä, että niitä tosiaan sinileväkukintoja siellä avomerellä esiintyy ja myöskin meidän rannikkovesissä on sitten niitä rehevöitymisen merkkejä miltei kaikkialla. Ja heikoin tilanne on sitten tässä eteläisellä vesialueella meillä, eli Suomenlahdella ja Saaristomerellä. Ja tässä kuvassa nähdään viime elokuulta Suomen ympäristökeskuksen Aranda-tutkimusaluksen keräämää tietoa. Ne tekee aina vuosittain useamman tällaisen seurantamatkan Itämerellä. Itse asiassa tälläkin hetkellä Aranda on parhaillaan siellä talviseurantaa tekemässä. Eli varmaan tuossa helmikuun aikana kuullaan sitten tuloksia, miltä tilanne näyttää Itämerellä nyt. Ja sinnehän tuli tuossa, uutisoitiin tämmöisestä suolapulssista, joka tuo sitten tuolta Pohjanmeren puolelta uutta hapekasta vettä Itämereen, niin toivottavasti saadaan sitten kuulla, onko sillä ollut parantava vaikutus nyt sitten Itämeren syvänteiden tilaan. Mutta tämä elokuun tilanne näyttää nyt siis siltä, että kaikki mitä punaisempi, niin sitä enemmän sellaista liukoista fosforia siellä vedessä pohjan lähellä on, ja se tarkoittaa samalla sitä, että siellä on myöskin alhaiset happipitoisuudet, koska hapettomissa oloissa se fosfori liukenee sieltä meren pohjasta takaisin veteen kiertoon ja on sitten myöskin niiden sinilevien ja muiden levien käytettävissä. Ja tällä suolapulssilla saattaa olla sellainen positiivinen vaikutus, että kun se tullessaan sitten hapettaa sitä syvänteiden vettä, niin se saa sen fosforin sitoutumaan sinne pohjaan takaisin, mutta sitten silloin meille sellaisia haittavaikutuksiakin mahdollisesti, että se työntää sitten edellään tätä tämmöistä vanhaa hapetonta ja ravinteikasta vettä kohti pohjoista Itämerta ja meidän rannikkoa. Eli tämän suolapulssin seurauksena saatetaan meidän rannoilla nähdä sitten ensi kesänä entistä komeammat sinileväkukinnot, mutta siitä ehkä saadaan lisää tietoa tosiaan Arandan matkalta, niin kannattaa seurata uutisia. Vielä emme sitä tiedä. Mutta sitten tässä tuoreessa raportissa kuitenkin on positiivisiakin merkkejä.
Eli joillakin meidän rannikkoalueilla meri kuitenkin voi hyvin ja on toipunut muutaman vuosikymmenen takaisesta kuormasta tai toipumisen merkkejä ainakin on nähtävissä. Eli rakkohauru, mikä on tämmöinen puhtaan veden indikaattori, niin on paikoin palannut vanhoille kasvupaikoille ja myöskin koko Itämeren alueella ravinnekuormitus mereen on ihan merkittävästi vähentynyt, mutta ei vielä riittävästi. Eli tekemistä riittää, että saataisiin sitten tilanne kohenemaan. Ja kun puhutaan rannikkovesistä, niin silloin se on meidän ihan oma Suomesta tuleva ravinnekuormitus, mikä niiden tilaan vaikuttaa. Saaristomerellä ja ulkosaaristossa sitten myöskin tuo Itämeren pääaltaalta tuleva vesi, mutta mitä sisemmäs saaristoon ja lähemmäs rantaa mennään, niin sitä isompi vaikutus on sitten meidän ihan omalla kuormituksella. Tässä on sitten vielä tämmöinen havainnollistava kuva siitä, että miksei se meri voi jo paremmin, vaikka se ravinnekuormitus on merkittävästi vähentynyt. Eli tuossa tuo vaakasuora viiva, maximum allowable input, kuvaa sitä kestävän ravinnekuorman tasoa. Eli tuo on se määrä fosforia, minkä se meri pystyisi joka vuosi ottamaan vastaan ilman, että se aiheuttaisi sitä rehevöitymistä, mutta kuten nähdään, niin tuolta 40-luvulta asti se taso on ylittynyt joka vuosi ja kaikista suurin kuorma on ollut tuolla 70-, 80-, 90-luvuilla. Ja täytyy muistaa, että kun puhutaan vuosittaisesta kuormasta, niin kaikki se mereen päätynyt fosfori, niin sehän on siellä. Se ei häviä sieltä mihinkään. Se pikkuhiljaa osa varastoituu pohjaan ja osa kulkeutuu sitten Pohjanmerelle virtausten mukana, mutta suurin osa tästä vuosikymmenien aikana mereen päätyneestä kuormasta on siellä yhä, ja sen takia se meren tilan paraneminen vie aikaa, vaikka ne päästöt on nykyisellään jo aika lähellä sitä kestävää tasoa. Eli lisää työtä tarvitaan, että saataisiin sitten kuormaa vähennettyä niin, että se meren toipuminenkin saataisiin kiihtymään nykyisestä. Vaikka suunta on oikea, niin vielä on siis tekemistä. No, kun puhutaan meidän rannikkovesistä, niin voidaan sitten miettiä, että mistä se ravinnekuorma tulee. Tässä on tämmöinen suuntaa antava ilmakuva. Tämä on 3-4 vuoden takaa. Vuonna 2020 meillä oli talvi, jolloin tänne Etelä-Suomeen ei oikeastaan tullut talvea ollenkaan. Eli vettä satoi tähän aikaan vuodesta ja maa oli sula. Mutta tietenkään talvella meillä ei ole valtaosassa esimerkiksi peltoja, niin ei kasva mikään. Ja sitten kun siihen lisätään ne rankkasateet, niin tämä on se lopputulos. Eli se paljaalta maalta huuhtoutuvan kuorman määrä on aika massiivinen. Tässä vielä sitten tämmöisenä taulukkopylväsdiagrammina. Sama ilmiö samalta vuodelta, eli nuo siniset tolpat kertoo semmoisen 20 vuoden ajan keskivarvon fosforivirtaamasta Saaristomereen, ja nuo oranssit tolpat kuvaa sitten sitä, mitä tapahtui tuossa äskeisessä ilmakuvassa, eli se, mitä huuhtoutui sitten tämän leudon talven sateiden mukana, niin oli ihan valtava määrä, ja valitettavasti ilmastonmuutos tulee sitten meillä todennäköisemmin lisäämään näitä leutoja talvia ja talviaikaisia vesisateita. Ja sitä myöten on ennustettu, että fosforikuorma voi kasvaa jopa yli 30% ja typpikuormituskin kolmanneksella tämänhetkisestä. Ja suurin kuorma tulee sitten noilta peltoalueilta. Ja meillä on tässä ilmakuvassakin esitetty alue tuossa kartalla, tämä punaisena hehkuva HELCOMin hotspotiksi nimeämä kuormitusalue, eli tämä on tämmöinen maataloudesta peräisin olevan ravinnekuormituksen määrää kuvaava kartta kilogrammaa per neliökilometri, niin siitä näkyy oikeastaan se sama, että mikä on meillä Suomessa se
hajakuormituksen suurin painopiste. Samalla täytyy kuitenkin muistaa, että meillähän on pitkä rantaviiva ja paljon isoja jokia, jotka myös tuo koko meidän rantaviivan mitalta sitä kuormitusta Itämereen ja myöskin metsätaloudesta ojitetuilta turvemailta erityisesti, niin valuu tuonne Pohjanlahden alueella ravinteita ja sitä ei sovi unohtaa, että vaikka Perämeren tilanne tällä hetkellä on edelleen hyvä, niin sielläkin kuitenkin on useampana vuonna jo ollut kasvussa ne fosforipitoisuudet pohjan läheisessä vedessä, eli täytyy muistaa, että ei keskitytä vain yhteen alueeseen, vaan tehdään sitä kuormituksen vähentävää työtä sitten kaikkialla, missä sitä tarvitaan. Yksi tämmöinen nopea ensiapu on peltojen kipsikäsittely, mitä meidänkin useassa hankkeessa ollaan edistetty. Eli se on tämmöinen ensiaputoimi. Sillä voidaan vähentää pelloilta eroosiota ja myöskin liukoisen fosforin kuormaa jopa 50% välittömästi. Ja se on siitä hyvä keino, että vaikka se vaikutus on rajallinen joitain vuosia, niin se antaa meille lisäaikaa, mitä me tarvitaan siihen, että me päästään kiinni sinne sen kuormituksen juurisyihin, eli mistä johtuu se, että meidän pelloilta ja maatalousmailta valuu niin paljon ravinteita Itämereen. Eli tämä on yksi keino, ja sitten lisäksi tietenkin tarvitaan ihan tämmöisiä niin kuin muutoksia siinä, miten meidän peltomaata käsitellään, että saadaan se pitämään ne ravinteet siellä pellossa ja kasvien käyttöön eikä vesistöihin. Ja siihen ensisijaisesti sitten tarvitaan tämmöistä pitkäjänteistä työtä yhteiskunnan ohjauskeinojen eli maataloustukien ja tämän tyyppisten muokkaamiseen niin, että saadaan ne toimet kohdennettua oikein. Meidän viljelijät hän tekee parhaansa, että saataisiin ruokaa pöytään ja he ei niin kuin halua tieten tahtojen vesistöjä kuormittaa, mutta heidän toimintaa ohjaa sitten pääosin se, miten meidän ohjauskeinot toimii. Ja sitten jos mennään näihin juurisyihin, niin yksi niistä on meidän tapamme viljellä ja tuottaa ruokaa. Suomalaisen kuluttajan aiheuttamista rehevöitävistä päästöistä jopa puolet tulee ruoasta, eli ruoantuotannosta käytännössä. Ja alkutuotanto on se suurin maatalouden ympäristövaikutusten aiheuttaja. Se johtuu pääasiassa tällaisesta ilmiöstä, mitä kuvaa tämä oikeanpuolinen kuva Yhdysvalloista, mutta tämä sama ilmiö on meillä täällä Suomessa ja kaikkialla Euroopassa, oikeastaan kaikkialla, missä tämmöistä modernia tehomaataloutta harjoitetaan. Eli ennen toista maailmansotaa maatalous oli tämmöistä pientilavaltaista suljetun kierron toimintaa, eli tilalla tuotetut ravinteet, eläinten lanta käytännössä, niin käytettiin sitten peltojen viljelyskasvien lannoitukseen ja sitten se kiersi takaisin eläinten rehuksi ja se niin kuin tavallaan ravinne, mitä tilalla syntyi, niin käytettiin siellä. Mutta sitten kun ruvettiin tehokkaammin tuottamaan kasveja, oli ne sitten rehuksi tai ihmisruuaksi, niin tarvittiin mineraalilannoitteita ja sitten ei enää tarvittukaan lantaa, joten viljely keskittyi tietylle alueelle ja eläintilat vähitellen keskittyi toisille alueille ja sitten näillä alueilla, missä on paljon eläintuotantoa, niin syntyy ylimäärin lantaa tällä hetkellä siihen nähden, mitä siellä samalla alueella kasvitilat pystyy hyödyntämään tai tarvitsee. Ja siitä johtuu sitten se, että meillä on tällä hetkellä alueita, missä on maaperässä fosforia varsinkin, kun se on semmoinen maaperään kerääntyvä ravinne, niin ihan ylimäärin. Eli se saattaa siellä maassa 30 vuotta pysyä se fosforitaso korkeana, vaikka lannoitus lopetettaisiin nyt tällä hetkellä. Eli se niin kuin kestää aikaa, kun kasvit sitä sieltä sitten vähitellen käyttää. Ja kuitenkaan peltojen lannoitusta ei voi kokonaan lopettaa, koska silloin meillä ei olisi ruokaa. Eli tarvitaan tämmöisiä uuden tai vanhan tyyppisiä toimia siihen, että saadaan tämä ravinnekierto
toimimaan uudestaan niin, että mahdollisimman vähän tuotaisiin ulkopuolelta ravinnetta ja hyödynnettäisiin sitten paremmin sitä ravinnetta, mitä meidän eläintuotannosta syntyy. Suomessakin sitten jopa 70% peltoalasta kuitenkin käytetään eläinperäisen ravinnon tuotantoon. Eli siinä on toinen sellainen, että mehän syödään koko ajan enemmän lihaa. Ja jos miettii, että jos tämä peltoala kaikki käytettäisiin sitten suoraan ihmisruoan tuotantoon, niin mehän tarvittaisiin paljon vähemmän peltoa, jos kasviksia syötäisiin kasviperäistä ravintoa enemmän. Eli tämä on tämmöinen maailmanlaajuinen haaste. Ja Suomessa on sitten vielä erityisalueita tämmöisiä, missä on paljon turvepohjaisia peltoja, ja ne on sitten sekä ilmasto- että vesistön näkökulmasta hankalia, koska niillä se kuormitus on suuri, vaikka tehtäisiin kaikki keinot sen vähentämiseksi, niin se maaperä vaan on siellä sellainen, että se turve hajotessaan vapauttaa sekä ravinteita että sitten hiilidioksidia kivennäismaapeltoihin nähden paljon enemmän. Seuraavaan. Ja sitten toki meillä on ruokavalinnoilla muitakin vaikutuksia kuin nämä rehevöittävät päästöt, eli ilmasto on tietenkin sellainen, mistä paljon puhutaan, ja Suomessa noin neljännes kuluttajan ilmastovaikutuksesta tulee suoraan siitä, mitä me syödään. Ja enin osa siitä sitten tästä eläinperäisestä ruoasta, eli naudanlihasta, maitotuotteista ja juustoista. Globaalisti myöskin tämä maatalouden ja nimenomaan lihantuotannon luontovaikutus on iso, eli se kiihdyttää luontokatoa ja metsän häviämistä, kun raivataan uusia peltoja niin kuin rehuviljelyyn ja myöskin laitumeksi sitten erityisesti tuolla lämpimmillä leveysasteilla, mutta myös Suomessa raivataan uutta peltoa ihan lannanlevityksenkin tarpeisiin. Maailmanlaajuisesti maatalous on suurin makean veden kuluttaja. Meillähän riittää täällä pohjoisessa makeaa vettä ja sateita, mutta kaikkialla tilanne ei ole sama, eli se on paikoin kasvava ongelma. Ja suomalaisen kuluttajan ruokavalintojen luontovaikutuksista melkein kaikki voisi sanoa, tai 90% kohdistuukin Suomen ulkopuolelle. Eli tätä ei usein tulla ajatelleeksi, että se mitä me valitaan syödä, niin sen lisäksi, että se vaikuttaa meillä täällä paikallisesti, niin se vaikuttaa myös aika monessa paikkaa maailmalla. No, mitä me voitaisiin sitten tehdä, jotta me saataisiin näitä meidän ruokavalintojen vaikutuksia ympäristön kannalta kestävämpään suuntaan, niin nämähän on tavallaan jo tuttuja kaikille, eli suositaan entistä enemmän niitä kasviksia ja mielellään lähellä tuotettuja kasviksia. Tietysti sitten Suomessa talvella on vähän haastavaa tuottaa, että siinä on aina nämä niin kuin, mistä asti kannattaa kuljettaa kysymykset, mutta ylipäätään kasvisten suosiminen liha-aterioiden sijaan niin on joka tapauksessa askel kestävämpään suuntaan. Eikä se tarvitse olla mikään tietenkään sellainen mustavalkoinen, että nyt lopetetaan kaikki lihan syönti, vaan sitä voi ihan niin kuin asteittain sitten korvata joitain aterioita joko kasvipohjaisilla tuotteilla tai sitten kestävästi pyydetyllä lähikalalla, joita esimerkiksi Itämeressä on särkikalat ja sitten tämmöinen kestävistä kannoista pyydetty silakka. Ja nehän on siitäkin hyviä vaihtoehtoja, että kalastushan itse asiassa poistaa sieltä vesistöistä ravinteita. Eli se on ihan semmoinen konkreettinen keino pienentää sitä omaa Itämeren jalanjälkeä. Ja myöskin maitotuotteita voi sitten tarpeen mukaan ja harkinnan mukaan korvata näillä kasvipohjaisilla vaihtoehdoilla. Ja tässä on vielä sitten tämmöinen harjoitus, mikä me tehtiin yhdessä Helsingin Sanomien ja Suomen ympäristökeskuksen kanssa joitain vuosia sitten. Eli tämä on ihan tutkimustietoon perustuva Itämeri jalanjälkilaskuri, ja täällä pystyy ihan kuka vaan käymään laskemassa sitten, että mikä se omien valintojen ja ruokavalion vaikutus Itämeren rehevöitymiseen on.
Tää löytyy myöskin muita kulutuksen osa-alueita tästä laskurista, niin kuin asuminen ja liikkuminen, mutta kun puhutaan Itämerestä ja sen ravinnekuormituksesta, niin ruokavalion merkitys on ilman muuta kyllä se suurin.